Mitäs meillä täällä onkaan? No niin, tänään kuvataan haasteet. Eli se mikä YouTubessa pyörii siellä se Chubby Bunny! Chubby Bunny Challenge. Bunny! Ja tehdään siitä suomalainen versio, Chubby Bunny. eli pehmopupu. Miten tää kutittaa kyllä nyt? Kummat vaahtokarkit? Nää. Nää on parempi. Nää on parempi. Ne on pienempiä, eli se olisi niinku helpompi. Noniin, aloitetaan. Let's begin! Näytä mulle eka mallia ja näytä myös katsojille. Eli laitetaan tämmönen suuhun. Ja sit vaan lisää ja lisää. Ja jokaisessa välissä pitää sanoa, että pehmopupu. Pehmopupu. Ja ei saa pureskella näitä sinne välissä. Ei purra. Niin, eli näin. Pehmopupu. Okei. Minä syön tämä ole. Onko tässä joku taktiikka? Pitää olla hamsteri. Pehmopupu. Pehmopupu. Musta tuntuu, että mä oksennan tän jälkeen. Mä oksattaa jo nyt. Ja mä saattaa toista tänne. Oikeesti, mulla on jo nyt. Pehmopupu. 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 Ne on poskina. Ne on näin. Tää sokeri tarttuu tänne niinku kuivattaa. Tää pyöräytellä, että lähtee sokerista pinnasta pois. Varmaan se on helpompi toisilla. Huono olo. Pehmopupu. Pehmopupu. Monta sulla nyt on? 4. Neljä. On puolkuullut niinku. En pureskele. Ihan kuin vähän kuollut olisi. No niin vaan. Ei saa nauraa vaikeutuu. Neljä. Pehmopupu piti sanoa. Pehmopupu. Pehmopupu. Kun on pölähdystä minun suusta sokeria. Niin mä sen sylkäsen. Okei, hyvä idea. Paljon oli? 4. Joo. 5. 5, Tiina. Hyvin vittu. Minkä näköistä? Mä luovutin. En pysty. Jatka vaan. 5. Pehmopupu. Se on silkki. Se on selkeä tuossa. Mitä se on sun? Anna minä suomennan.
Tämä tuntuu hyvältä. Mhm. Kyllä. Todella ottaa asioita suuhun. Olipa kiinni siellä. Minni voisi Minä voitin. Ota uusiksi. Luovutin. Mitä? Nyt kone vikuus. Siellä. Hampaissa. Jatka vaan yhä, tuo on kaikkialla. Anna mennä, vielä yksi. Ota. Sille. Jos joku haluaa kokeilla, niin en suosittele. Se oli hauskaa koko Ihan perseestä. Sitä ärsyttää vaan, kun se hävisi. Niin ärsyt. No ei oikeesti. Heippa! Minä voitin.